Nyt me mennään Assylle. Wuhuu, jahuu. Assembly. Pornia. Se on nähtävyys. Se on nähtävyys. Siinä se on se torni. Hei. Pilupalli, pilupalli, paska, pilupalli, pilupalli. Nyt mennään Assylle. Vau. Wow. Sano joku mielipide. Me ollaan Assylle matkoilla. Mitä mieltä oot siitä, että me eka mennään murhakämppään, jossa on murhattu joku? Tapan sut. Mä aion tappaa itteni eka. Tosiaan, me mennään tutkiin murhaa nytten. Me lisätään sinne niinku, meidän pitää tehdä semmonen simppeli niinku recreation siitä ihme murhasta, että joku täältä, jompikumpi teistä, tiputetaan sieltä ja sit me katsotaan, että miten se on voinut tapahtua. Tällä autolla ei oo kaikki ihan ok. No niin, Ulla. Mitä mieltä sä oot siitä, että sulla on poikkis? Okei. Aiotteko sä hankkia pentuja poikkiksen kanssa? Mitä mieltä sä oot siitä, että sun poikkis on musta? Wow, ei tota voi sanoa. Ulla, kerron niille. Oh, keha. Täytyy joku mulla toinen mikki sitten. Keha kyllä se pitää olla pakkoa täällä. Vähän silleen, että mä otan jossa toisen mikin, niin mä otan Ulla. Ulla, syömi saa sä. Ei, vaan on toisin päin. Aa, oikeesti. Joo, keho syö hitaasti. Sitten Ulla on tuolta, se alkaa Me ollaan tosiaan nyt menossa tässä E12 pitkin Helsinkiin päin ja sitten siellä on Landrekit, eli Assemblyt. Mut ne on oikeesti Landrek, niinku Pirkka Landrekit vaan. Niinku Etana TT Hesburger. Tuplajuusto ateria. Tuplajuusto ateria. Tuplajuusto ateria. Täällä on tosi monta tietokonetta. Uhu. Saatiin 4 mukia. Sitten saatiin eka tämmönen pienempi varjolatte. Sitten saatiin tämmönen vanilla foodke latte, mikä näyttää vähän paskalta, tiiättekö? Tuo ei yläsa laktoosi. Tää näyttää semmoista tosi äkylämakeelta. Mä sanoisin, että tää on ihan ok, mutta tää on varmaan paskaa. Animal Crossing logolamppu. Äijä tämmönen olisi sulle täydellinen, mä sanoisin. Täällä on tää kadotettu kives. Jysähti. Ja nyt jysähti. Uutta hiirimattoa. Ottaa paljon maksaa. No kunnon takavittu näkyy sieltä. Paljon maksaa huora hiirimatto. Jep. Wasabi menee komppiin. Hiematan gigantissa. Accepted. Meidät on beitattu. Meidät on beitattu oikeesti tulemaan TE-palveluihin. Ei. Mä en halua työllistyä. Ei. Mä tahdon olla elämäntapa työtön. No mut kalpa, tässä on tsukkia. Tässä on pinkit Pringles-sukat, sitten on nää Squidward aiskone sukat ja sitten on möyse. Moi. Tarvitsi kassi jostain? En usko, että tarvi. Mulla on tuo friendi kassi. Yes. Yes. Kiitoksia. Paras limsa. Paljon sun setuppi maksaa? Ootan. Kone on 400 ostettu Facebookista. Sitten näyttö, minkä mä jos tänään saan, oli 300. Sitten mulla on 110 euron Full HD-näyttö. Sitten mulla on 20 studiomikki kaverilta ostettu. Joka nappis pari sataa hiiri satane. Se on ihan rehtisetti. Mä sanoisin, että seuraava kysymys. Mikä on tietokoneen paras peksi? Näytönohjaaja. Ootko menossa DJ Paulin keikalle? En ole. Okei, tunnetko Anttu Boyn? Kyllä, ja vammanen. Terkkoja Antulle. Hyviä juttuja. Tässä oli kysymykset tältä erää ja kiitos haastattelusta. Hyvää iltaa arvon väki. Olemme menossa etsimään Niiloa. Tää on sidequesti. Leikataan siihen, kun Niilo löytyy. Hyvää päivää. Tänään entitään Niilo 22 Assembly Summereilta. No niin, Niilo. Mikä on paras energiajuoma nyt, kun ES ei voi enää juua? No kyllä, ehkä Red Devil. Macrocki on ollut semmoinen, itse suosin sitä. Joo. Ootsä menossa DJ Paulin keikalle? En. Mikä ränkki saat CS:ssä? En muista, siitä on kauan aika. Ei ole varmaan ränkkiä tällä hetkellä. Mikä on sun lempikahvi? No kyllä se Brasilia on. Okei, kiitos, Niilo.
Oli hyviä vastauksia. Vastaako nopea parin kysymykseen? Okei, riippuu kysymyksistä. Kysy pois. Joo, tosi kilttejä. Okei, mikä on paras energiajuoma nyt, kun ES ei voi juoda enää? Monster Ultra White. Aiotko mennä DJ Paulin keikalle? Menen. Okei, mikä on sun CS-rankki? AK, tupla AK. Siellä on peli. Hyväksy äkkiä, äijä. OK. Kiitos, Eetu. Ole hyvä, Jysy. Olen samaa mieltä palautuisesta monsterista. Nyt ei itse asiassa säästöä. Anttu boy, mikä on paras energiajuoma nyt, kun ES ei voi juua enää? Mä kyllä on sitä mieltä, että ES on vielä ihan hemmetin hyvä. Mikä on tietokoneen paras speksi? ES ei voi luopua, mutta tietokoneen paras speksi, toi on kyllä vaikea kysymys. En ole niin hyvä koneessa. En ole mikään nöötti. Oot sä, Anttu boy, menossa DJ Paulin keikalle? En ole tiennyt, että on olemassa semmoista keikkaa, mutta ehkä katsoo. Mikä on sun CS-rankki? CS-rankki, se taas on joku CV3, jos mä nyt muistan oikein, mutta en ole ihan varma. Mikä on Anttu boy paras kahvi? Paras kahvi, juhlamokka. Okei, okay, kiitos Anttu boy. Kiitoksia. Loistavaa. Haastattelun numero 80. DJ Paulin keikka. Olemme matkalla nyt keikalle bilettämään. Maija syö metrilakua. Yksi kapseli. Tämä oli kultainen, mutta se oli halvin mahdollinen. Meitä äänitetään. No niin pojat, no niin. Juu, sori, ei se toimi. Nyt alkaa DJ Pauli keikka! DJ! Pauli! DJ! Pauli! DJ! Pauli! DJ Pauli, olkaa hyvä! Ei vittu. Mitä? Mitä vittu, kattokaa ets. Jumalauta, Paulin pelivideo. Joo, tää video tosiaan päättyy tähän DJ Paulin keikkaan, et meitsihän oli tuolla Assemblyllä vielä ihan vitusti pidempään, mutta mä unohdin kuvaa, kun toi DJ Paulin leffa oli oikeesti niinku leffaa, et se oli semmonen niinku elämys, mikä pisti mut ajattelemaan, ja ei sen jälkeen ei enää pystynyt olemaan YouTubettaja, vaan mä lopetan tubettamisen, et tilatkaa jos tilasitte ja tykätkää jos tykättää. No niin, nyt meillä on tärkeät TF2 MVM-bisnekset täällä menossa, samalla kun DJ Pauli soittaa.